Joku, mun pitää ottaa joku toinen elämä. Mä en halua, että noi olettaa myös. Ok. Nyt mä pelaan mun kaverin Nynkon kanssa Bravlee. En mä tiedä, onks mulla mitään muuta sanottu. Pitäisikö mun ottaa rämäpää, jolla on ton verran pokaaleja? Mulla on 0 pokaa. Okei. Ai sulla on ne tehopistettä päällä. Ei oo tehopiste homma. N, Y, T, Y. Ok, nyt pelataan nopeasti. Tulee valmiiksi. Sit mä spämmitän sitä, että mä oon valmiina, koska mä haluan tehopisteitä. Mäkin tarvitsen, että mulla on jo 2 tonnia. Mulla on 1400 tehopistettä ja yli 40 tonnia kolikoita. Jep. Very balanced. Tehopistemäärä. Tarvitset loaded koita on olla 2 peliselkoa. Tää toimii. Hei Petteri! Pakka! Onks sulla se? Ei kun niin, sä pelaat Mikelää, etkä Dynamikellä. Yes. No niin! No mä menen vähän hoitelee. En mä sit meekään. Ok. Nyt toi Eve. Mä vedän ton Even. Ok. Ne Even. Oh. Mikä on randomista? Siinä sun kohdalla. Sä voit. En mä tiiä. Ehkä se auto ei matiksi se. Ei, mä ammun Auto. Kato Petteri, vanha kuolema. Tupadi. Petteri. Melkein just jäi. Pisti niitä tsemppiä kokeeseen. Mä tiedän. Mulla on melkein hyppy. Mitä toi Piper vetää tonne ulkopuolelle? Piper. Au. Voisiko nyt vähän vähän meidän Shadowred? Pointsia. Kato 14 tulee. Nyt. Teemu. Uudestaan. Mäkin sain 200 tehopistettä. Hehe. On kyllä hyvä. Mut miksi tää antaa niin vähän tehopisteitä? Sen enemmän sanotaan. Kiva jos se antais tonnin. Toimii. Onko kumman tahtoa? Mut ei mulla on tosi hyvä. Nyt kaikki alkaa laittaa kommenteissa teemupisteen. Toivo laittaa tää on teemupisteen. En mä kyllä usko, et pistä. Edgar. Ai niin, se meni. Joo, mä ehkä olen. Sä oot eka kertaa koskaan. Haloo, tässä kaikkien täällä. Ja nyt mulla lagaa. No hyvä, et kuule. No ei hävi. Ota kuvet ja juoksee. Mä latoon mun... Mä en edes muista mikä... Punariko. Losia. Joo, selvisit tällainen. Vanhaisen chance. Ei kun mulla oli vaan hyvät refleksit. Hyvät brawler refleksit.
Ripman! Jee! Kuka sanoi, että on kakkaa? Apua, apua! Nyt tää mun selviää! Siis musta oikeesti Teemu tuntuu, että Se on se! Mä oon ollut tässä varmaan vuoden ajan. Me ei saada enää selkkauksia. Saadaan, me ei vaan voitettu äsken. No pelataan uudelleen. Ja randomien kanssa. Yksi random. Ärsyttävällä apinalla. Ai oikein moi. About to speedrun this game. Mä välillä ajattelen sitä, että siitä voisi tulla ihan hyvä huumoriohjelma ihan vaan siitä, että rekordataan sitten puhutaan Mä en uskalla mennä tonne. se on siis jo vähän semmonen peli. Miten silloin jo superi? Se auto. Mä oon valmiina ampua sua. Se on kiva, niin se lataa mun hyperi. Au. Mitä vitsi? Sori Teemu, jos sä kuolit nyt tohon. Teemu. Miten mä voin jäädä silleen, jos mulla on lagaa? Mulla näen. Joo, mä tiedän. Mulla on hyperi, mut mulla ei oo hyperi ote. Mulla ei mitään, toi Leon pelaa huonosti. Mulla on hyvä peli. Miten toi jässäs, kun mulla oli toi? Se näytti vaikealta. Miten toi kipeä? Äijä pelaa 2 äijällä on jos. Se kattaa sen superi. Tuu mun takia. Okei. Mä oon valmiina tässä bossissa. Ei se kitkää täytyy, jos on bossi. Mulla on strategia, että heti jos se hyppää mun päälle, niin mä vaan menen Shadow Realmiin. Tää Leon ihan huono pelaa. Leon pelaa huonosti TM. Kyllä. Toi apua. Leon pelaa huonosti trademark. Oi juma. Ties mä osain. Jos se tulee nyt tänne, niin me nyt pystytään kyllä. Kirkiskö mulla lagaa vieläkin? Ai hirvees. Mä en tiedä, onks mä kuukkeet, koska mulla on hyperi. Au. Nice. Mä vaan ootan niin kauan, kun mulla löytää. Lägää. Kotiverkos jotain häikkää. Tuo vasemmasta. Ota! Tule sieltä! Vitsi! Mä toivon, että Kid missaa sen superin. Onnea Teemu. Mä en pysty tehdä tätä. Onks toi sul 11 levu? On. Onks sul hyperlataus? Ei. Mä en juoksu tuulaa mun 20. Kuukkeet ne sivujuttu tulee Sulla on super niinku sit kun noin nyt. Miten mä voin tehdä, jos tuossa on 2 niinku pelin nyt kun tässä on toi Joo, nyt nopeasti valmiiksi. Alle minuutti aikaa sukarrussi. Tässä on vaan yli joku 10 minuuttia, kun sitä mukaan tai double. Niin vähän ihmettelee, että miksi se
Sitä kuitenkin hävitetään, kun tää Meeple. 12 pari vähintään. Wow. Mulla on maailman paras siinä. Mä tiedän, On siellä. Frää! ei tuota tulee poikki! Kaikki. Okei. Ei tuolla on Mary-Kate. Siis miksi näillä on jotain oikeita amerikkalaisia? En mä tiedä. Tää on boss. Ok. Miksi me sit hävitään niille? Miten toi snipe? No niinku ne ei oo bottei. Tosin mä oon viimeisellä niinku pelkästään viimeisen aikana. Mä menin Shadow Realmiin. Tää Buffy gadget pitäis just tehdä silleen, että mulla tää se stunnaa pelaaja. Joo. Niin mulla lagaa. Mä oon siis viime niinku sunnuntain aikana näin ainakin 5 tyyppää, joiden nimi on William. Mielestäni tää Meeple on hyvä pelaaja. Laire. Eiku Klaara. Se on Klaara Kokko. Au. Onko mä No niin. Ei, Byron, mitä tapahtui Byron? Mä aion vetää jompaa. Ei vitsi, mä lisäsin mun peliin. Osan kukkaa. Kokkaa se! Älä kuole! Kokkaas! Miten toi tekee vain 400? Se pitäisi tehdä tonni. Lannoitus parantaa 50. Ja mä en tee mitään 400. Sillä ei oo mitään force. Joel, kuka on Joel? Se on varmaan joku noista. Vedetään ehkä sittenkin Jootaunia. Siellä mä voin. Hello, my good fellas. No katsotaan. Katsotaan. Juoksu sinne keskelle. Mä tiedän. Mene sinne keskelle. Kun mä menen, mä speedrun. Juokse. Mitä? Klaara jahtaa minua. Onks toi muuten sama Klaara mitä otteluta? Klaaroja. Hyppää! Mä tuun jelppiin. Mä käytin sen. Countdown to chaos. Mä käytin sen mun Ja sit sulatetaan vielä. Onko ota toi kuva? Mä peilaan tän keski. Yes! Nää. Ei, tuolla on Petteri. Hello Peter Pussyfilter. Muistaaksä sen Mario Makerit? Muistaaksä sen Mario Makerit? Kato, tuossa on Peter Griffin. Ich bin assassin. Minä yritän vetää Petteriä, mutta toi haastuu. Eikös toi oo? Ei oo toi oo kuulkaa. Tää on pulli. Yes, mä toppaan. Oiskohan mun pitänyt tulla
Miksi näillä on jotain brittiläisiä nimiä? On kaikki jotain brittiläisiä. Se robotti 1, robotti 2. Jotenkin tyyppien nimet on vielä. Niin ne on yleisimmät. Ihan sitä alkaa toimia. Oko. Petteri. Nyt kun uhkaa, että jos joku chatissa sanoo, se on ostettu Temusta, niin viittaa teidät oikeesti elämässä eikä mulle. No en mä ois voinut tehdä mitään. Entäs me lopetetaan meidän video tähän? Lopetetaan sitten. Ei kun mulla on 5 minuuttia aikaa jäljellä. Nyt et paina sitä Onks tää nyt tyrmäystä? duo showdown. Näin. Nyt pidä se valmiina. Yo, the street's my stage. Hetkinen! Tätä on ihana skinit. No skinit. Let's jam! Apua! Miksi tää pitää vastata? Pitää olla koko. Okei, kyllä koko. Miksi mä näin sit eniten vastata? No kun niillä on Sirius! Watch out, here I come. On niinku Sirius on käyttänyt Not cool. Mä en edes vieläkään voi pilata. itse. Mitä sä rippeet? Annatko mulle vitonen? Okei. Watch out, here I come. Ei mä kuitenkaan tehnyt. Saisit menettämään. Ihan olemattomasta syystä. So Onko nähdä tired. videossa? Yksi matsi. I guess I'll have to do stuff. Yhtä matsia. Tää on